Tervetuloa mukaan lomaviikon viettoon eteläiseen Kekkosen puistoon, jossa erämaa nielaisee veljekset sivistyksen ulkopuolelle. Me suunnistetaan tänään. Mikko ottaa enemmän vastuuta, jonka ansiosta itse voin ottaa vähän iisimmin. Kokonaisvaltainen retkeily, tolppa noussut ylöspäin. On sellainen osaaminen Ja veljen kanssa oleminen on tasapainottelua rauhan ja kaaoksen välillä. Se kunnon erämaavaellukseen kuuluu se, että makoilee vaan ja miettii asioita, joita arkena ei ole ehtinyt miettiä. Hyvät, ei tarvitse ruveta tappelemaan. Myös se sitten sanoo. Eihän oo. Mut se heittänyt ihan eri kohteelle. Tämähän on ihan helppo. Meitä hollarit tänne. Oikein mukavia katseluhetkiä kaikille. Nyt ollaan Marivaarassa ja eilen oli aikamoinen tänne tulo matka, että tiesin kyllä, että toi tie on tosi huonossa kunnossa, mutta en kyllä ihan tollaseen osannut varautua henkisesti. Tunnelma oli aika mystinen kyllä siinä. Pimeä oli tullut ja kaikki varjot näytti hirveän hyvin noin tiessä olevat epätasaisuudet ja varmaan vähän liiankin hyvin, että oli vähän peloissaan niistä. Pitäisikö sun vetää saappaat jalkaan ja kävellä tässä rinnalla? Siinä matkalla oli yksi auto jo jäänyt siihen vähän aikaisemmin. Meitä ehkä joku 2-3 kilsaa. Se oli siellä Marivaaran päällä about. Ajettiin niin pitkälle oikeastaan kuin pystyi. Sitten tuli tällainen joen ylityskohta. Se nyt menee tuo joki tuolla putken sisällä, mutta tässä päällä on sitten aika pehmeätä ja märkää ja sitten tässä on keskellä vielä parit isot kivet, mitä nyt ei jaksa alkaa kaivaa enää pois. On 2 kilsaa enää siihen varsinaiselle parkkipaikalle matkaan, niin me jätetään auto nyt tohon ja sitten ajellaan se vielä itse asiassa tonne pikkasen ylemmäs kuivemmille maille, että jos sattuu tulee jotain vesikatastrofia, niin on ehkä paremmat mahdollisuudet sitten päästä pois täältä. Aika lämmin syyskuinen viikko on nyt luvattu vielä tossa noin, että yölämmötkin pysyy siellä 10 päälle, niin tästä on tulossa aika hieno reissu vielä ja päästään laittaa kamat kasaan ja seikkailemaan. Siinä on sellainen tarjolla. Siitäkö meinasit vetää yli? Saavutaan syvän. Meinat sit olleen lähteä vai? Tosta kyllä pääsee ihan kävelläänkin vissiin. Kun sulla on saappaat, niin silloin on mahdollista tehdä tällaisia asioita. Niistä kannattaa ottaa ilo irti. Ei enää ikinä vaelluksella ilman saapaa. Siitä yli, että heilahti. Tähän se on. Tällä reissullahan on mukana veljeni Mikko. On ollut 2 kertaa aiemmin täällä mun kanssa ja hiton hyviä reissuja ollut aina. Joten odotukset on aina todella korkealla. Jotain kommervenkkejä tulee aina. Mitäs viimeksi kävi, kun oltiin talvivaelluksena? Taas lumiliukukenkä niin hajota sinne. Kiinalaiset paskat saa. Väärää päähän vielä reissua tavallaan sinne taitepisteeseen. Rajuu. Onneksi toinen pysy kunnossa ja sulla oli sit antaa mulle yksi lumikenkä siihen. Toisen jalkaan. Hybridi menopeli. Semmosta. Muistetaan sitten, että luonnossa kakitaan vastuullisesti. Ei CO2-päästöjä. Siis menit se polttaa sen vessapaperin vai? Joo, minä poltin sen. Sitten tulee CO2-päästöjä. No voi vittu. Ensi kerran mietä ne sinne. Täytyy vähän kataa vettä siihen päälle. Nyt on Lappi palamaan. Koska minä en halua olla mikään Lapin pala. Aika kivan näköinen, eikö se? No niin, tulihan se valmiiksi. Näyttää erämaa.
Nää on hyvässä kunnossa. Onko nauloilla tehty vai puutapeilla? Nauloilla näköjään. Kaveri jää vähän fotoa. Tätä se kyllä oli viimeksikin, että 100 metriä ja sitten kuvataan. Helppo suunnistaa. Ihan voi meidän silmätkin melkein. Pitäisikö mennä tästä kuitenkin eteenpäin? Varatteet ei tuu nauloja. Tossa on yksi naula. Kyllä mä silti nämä pitkospuut otan. On nää ihan hyvät. Kyllä. Ei tässä ole mitään valittamista. Ei oo. Hyvä pito muuten saappais. Näissä on oikein tällainen pitopohja. Siinä on paskaa. On tää kyllä nättiä. Nättiä paskaa. On nättiä paskaa. Tällainen maisema ei just välttämättä tarvii edes mitään aurinkoa. Tää näyttää tälleen pilvisellä kelillä tosi hienolta. Vauhti on kyllä taas niin hidastettu. On aika lailla kylmän värähti tässä näin. Tästä siikau toi poroportti. Suunnistas nyt. Mennään tänne. Hän ottaa vastuun myös suunnistamisesta tällä kertaa. Auhtijoen Latva-aapan tällä terävä kärki. Suunnistusmestari tietää nyt kaikki paikat. Nimi tuli sieltä apteekin hyllyltä. Saappaat tänne kannattaa ottaa mukaan. Eka kerta saappailija. Täytyy sanoa, että en varmaan enää ilman saappaat tänne tuu. Jos ei nyt jotain dramaattista tapahdu saappaiden takia tän reissuun. Mutta tuskin. Puoli kiloa suklaata tekee miehen tyytyväiseksi. Portista sisään. Portista sisään ja sit on tasasta menoa taas. Kaveri käyttää 2 suunnan tekniikkaa. Olipas se taitava näyte. Tossa on niinku hieno tekniikka. Kiitos. Mikko jostain videot nähnyt tänne. Kyllä, ihan just keksin kun tulin. Se on tällä. Oho, no niin se meni. Vaan sä oot mä nähnyt jossain videon, mutta ei se on vielä edes video varsinaisesti. Ehkä se on mun alitaivu. No, Joo. kova. Onks tää paha tää tarpominen? No, ei tää siinä mielessä tietää, että ei tää kestä ikuisuuksia, mutta tätä nyt hien tuottaa. Hikihän siinä tulee sivutuotteena. Ei auta. Pakko se on painaa. Identtiset koivut kääntyneet vastakkain. Tämähän on melkein kuin taideteos, joka on nimeltään Suomen poliittinen ilmapiiri. Kuulapunan. Tätä on vähän ollut Jaurujokea kohti. Alkaa vedet olla vähän vähissä, niin tää ei ole silleen hirveän helppoa tää metsänpohja. Tää on tosi röykkyistä. Viimeinen se pusikko loppuu ja alkaa tulla vähän tällaista järkevämmän näköistä mettää. Komeet kuusia. Ihan tullut vedä tosta yli. Voittaa se vaan karheen. Mulla ainakin piti hyvin. Noin. Tuliko yli? Tossa. Joo. Vähän tullut tossa. Joo. Sieltä tultiin Jaurujoen yli. Nyt mennään sit etsiin se. Tuossa meni jo pienempi puro, että siinä voisi olla vähän puhtaampaa vettä. Toi on vähän sellaista. Vähän suovettä tossa noin, niin kyllähän sitäkin nyt juo, kun laittaa vähän tablettia sekaan. Nyt täältä pitäisi löytyä. Voi olla, että sekin on suovettä, mutta katsotaan. Muurahaispesä ainakin. Täältä kuuluu solinaa.
Ja tää on varmaan ihan sen kun juo. Olisiko tuossa päällä meillä leiripaikka? Suht tasaiselle näyttää ainakin. Täällä on telttapaikat. No niin, jotain järkeä sentään ollut tässä mun reittisuunnitelmassa, että tultiin tähän puron varrelle ja täällä voisi olla joku leiripaikkakin heti, että sitten löytyi vielä tällainen valmis tuulipaikka, missä on vähän puitakin ollut kuivumassa. Selkeästi joku muukin sitten niin kuin arvostanut tätä paikkaa. Yes. Risukka. Se ei oo hirveen kuivia, no kai me suostuu mennä pois. Erämiehen Pro grilli. Yksi makkara kerrallaan tosin nyt vaan. Mutta tää on tällainen puoliautomatisoitu makkara tai nakkigrilli. Sitten joutuu aina vähän välillä kääntää näin. Tossa noin. Aamuhan lähti aika mukavasti käyntiin sellainen 9 tuntia unta alla ja edelliset 2-5 tunnin yöunet niin jollain tavalla kuittaantui tässä näin. Ja 6 aikaa varmaan heräili jo, mutta tällaiseen kunnon erämaanvaellukseen kuuluu se, että makoilee vaan ja miettii asioita, joita arkena ei ole ehtinyt miettiä. Ei ole puhelimen piippausta ja sellaista, mikä häiritsisi sitä olemista, vaan ainut asia oikeastaan, mikä häiritsee, on tässä nämä hyttyset. No tällä syksy aika paljon hitaampia kuin kesällä, että voi liikkua sen 20 metriä tuosta toiseen paikkaan ja sit saa sellaisen 30 sekuntia aina aikaa ennen kuin ne ilmaantuu siihen paikalle. Parvi tulee, sieltä voi nähdä, ensin tulee vähän isommat ja sitten tulee ne pienet polttia ja sitten vielä peräs. Niin. Tulee hullus näitten kanssa. Kato. Saappaa selvetin kiinnostuneet. No kyllä. Mikko kiroaa saat. Kiro. Voi laittaa koirille sit kuvia kotiin. Aika hyviä tällaisia ikkunoita löytyy. Joo. Mitäs me suunnistetaan tänään? Ei oo mulla väliä. Mielellään kompassia ilmansuuntien mukaan. Eli päätään vaikka sitten johonkin suolle tarpomaan ilmeisesti. No, minä voin suunnistaa. Asia suunnistettu. Hyvä. Olisiko tässä nyt sitten sellaista metsästäjien valtakuntaa ikään kuin täällä puistossa? Et onneksi Mikolla on toi Anal Thunder-paita. Niin, eikö se joku, mitä siinä luki? Tää on Anaksin paita. Anaks? Eiku Anarin. Anar, niin just. Ei varmaan pitäisi ainakaan erehtyä sitten kukaan. No ei ainakaan minua. Kauhea tällainen rämpiminen taas tänne. Heti kun sen päästään eeleen, niin sit ollaan tällaisessa paikassa. Saatana. Tuolla on varmaan olla hyvä. Jumala, mikä väylä. Eikö se ole niin, että minä saan heittää ensimmäisen, kun minä kehitin tän? Se on testiheitto. Mikäs kiekko meillä on käytössä? No disponispuri. Mikä on kori? Toi siis pölkky tuo keskellä vai? Heitä holari. Eikä se jää tuohon puuhun.
Selvä. Se oli sun eka heitto. Väyläntekijän testiheitto. Sanotaanko, että sulla on 5 yritystä ja siis saat milloin tahansa lopettaa, kun oot tyytyväinen. Sitten se mitataan se, kun siellä lopetat. 5 on maksimi. Säännöt on selvät. Kohde. Tää on varmaan joku 60 metriä. Puut otti vastaan. Otetaan tarkkaan. Niin. Tää on meidän kohde. Eihän oo. Sitten ihan eri kohteelle. Oi, mikä tuolla on. Toi! Niin. Onneksi oot heittänyt. Joo. Kuka tähän nyt pitää? Tämähän on ihan helppo. Meitä hollari tän heti. Okei. Miltä tuntuu nyt onnistuneen alkuerän jälkeen? Kyllä tää niinku ottaa luulot pois heti. Mikko johtaa 1-0. Katsotaan, pääseekö tasoittaa vielä. Seuraava väylävastuu on Mikolla ja katsotaan milloin Mikko pysäyttää kulkua ja katsoo, että tässä olisi kiva väylä. Ja sit... aika hyviä mestoa. Tässä olisi kyllä monta, mutta pitäisikö kuitenkin vaihtaa maisemaa aina välissä. Sitten me saavuttiin Jaurujoen seuraavaan risteykseen ja tässä on jo jonkun verran korkeusero, että nyt täytyy vähän katsella, että mikä on järkevin paikka lähteä yli tästä. Ton yli ei tarvitse mennä, mutta ton yli pitää päästä ja se näyttäisi olevan aika muista kallioa ja kivikkoa, mitä kartassa nyt olikin, mutta toi veikka aina ja katsottiin sitten, että tarviiko kiertää enemmän tuolta puolelta, mutta nyt se nähdään tässä näin. Totuus paljastuu, ääni lisääntyy. Täältähän tulee ihan napsakan näköinen mesta. Tonne varmaan pitää lähteä alemmas ja sit vaan kiivetä toi mäki ylös tonne saman tien. Tuolla on näköjään kans puu tuolla, eikä joku on tuolta mennyt yli. Takaa tässä pikkuhiljaa tulee nää Tunturikekkospuiston piirteet tähän, että paljasta kiveä ja purot on vähän voimakkaampia. Kyllä kiva löytää tällaisia hienoja paikkoja, missä ihmiset ei käy. Tai harvemmin varmaan lähtee tänne ihan muuten vaan fiilistelemään. Nyt on kiva, että tuli tuolta polkujen ulkopuolelta tänne näkymäpaikalle. Että meidän pitäisi jostain päästä yli tästä. Alkaa tutkimaan. Onks tossakin aika matalaa? Tuolla on tällainen kapea kappale. Joo, se voi olla yksi paikka. Minä katon ton vielä lähempää. Easy peasy. Meidän mennessä vähän horjahtaa tuonne rotkoon vai? No ei se nyt lähellä ollut, mutta säikäytti kun kivipyörästä oikein kunnolla. Jalan alla. Tuosta kun lähtee pyöriin, niin siinä menee niin kauan aikaa ennen kuin joku puu ottaa vastaan. Nyt löytyy itse asiassa tää niinku oikein virallinen polku, niin se oli kiitollaan sivuhaara äskinen, mikä löydettiin, mutta täällä joutuu nyt vaan niinku koko ajan pysähtyä ja ottaa matskua. Maisemat on vaan niinku jotain älytöntä. Tää
tää on ihan selkeä pystykuvan paikka. Tää oli kyllä hienoin ikkuna. Siinä olisi voinut olla joku järkkärikin mukaan. Niin aamulla tulee tohon noin ja vähän aamuusvas. Sitten karhu. Karhu tulisi poseeraamaan siihen kanssa. Kyllä nää kestää. Kuuluisat viimeiset sanat. Tämähän oli porukkaa enemmänkin. Jätiin tähän pihalle, kun ei mitään nyt tultu kuitenkaan mitään uusia ystävyyssuhteita luomaan. Niin. Vanhoissakin on sietämistä. Mitä sä söit? Kulleporki. Toinen jo. Joo, taitaa olla paras. Rasvoi pitää tuoda mukaan erikseen, koska nämä on silleen hirveän vähän rasvasia. 5,8 grammaa 100 grammassa. Liian vähän. Tää on tätä urheilua välillä raakaa. Tai jos karhu tulee tähän näin, niin sekin haluaa syödä meidät. Niin samalla tavalla Mikko nyt halusi voittaa tämän kisan. Mä pääsen alta vastaan asemaan Mikkoa vastaan, oli se nyt laji mikä laji, niin kuitenkin henkisesti murenee sit jossain vaiheessa. Pikkasen sillä niin kuin yrittää raastaa jostain. Niin kuin nähtiin jo pikkasen tossa noin niin 2 ensimmäisellä heitolla, mutta ei riittänyt nyt kuitenkaan vielä. Mulla on tainnut kääntyä tää henkinen peli. Nähdään vielä. Kyllä on nimittäin keli muuttunut ihan niin kuin yhtäkkiä. Vielä oltiin tuolla äsken tuolla Tuvalla ja mietittiin, että alkaako sataa vettä. Siellä se vongoiva vaan katselee tänne päin kutsuvasti. Kyllä tossa nyt saappaa pitäisi vielä päästä. Paikkaan on taas hieno. Aika jees meininki. Jalat vähän viilenee täällä. Tää jotenkin nyt houkuttelee tällainen niinku koskematon luonto, niin tää on vielä niin helppo liikkua täällä näin. Ainakin nyt toistaiseksi, että aurinko paistaa, joku hieno paikka siihen ja tarppi viritellään ja vähän tulta siihen, niin mikäs siinä. Mistä päin sieltä? No myrsät. Jaa, nyt minäkin. On se hyvä, ettei tarvitse ruveta tappelemaan. No se sitten sanoo. Lähti vähän ahko irti, että katsotaan. Täällä on vettä. No niin, tää alkaa näyttää ihan leirillä pikkuhiljaa. Ja vongoivahan näkyy siellä sitten. Kyllä tässä hyttystä on nyt sen verran tai jotain kaiken näköistä kokoista kaveria, joka yrittää hyötyä. Täältä tultiin kartan ulkopuolelta. Mentiin täältä. Sitten mentiin tänne. Aidassa aukko tossa noin. Sitten lähdettiin seikkailemaan tänne päin. Täällä oltiin ensimmäinen yö. Sitten lähdettiin täältä kulkee täältä. Sitten mentiin tästä yli. Tuossa oli se vesiputous. Sieltä tultiin ylös. Sitten käytiin tuolla Siulan ruoktulla.
joen jälkeen tosta. Lähettiin ylöspäin. Nyt ollaan sitten täällä näin. Ei kyllä varmaan viitti jäädä tähän koisiin, vaan täytyy vähän kuivatella ensin tuossa telttaa ja sitten mennä telttaan yöksi varmaan kuitenkin. Huomenna toivottavasti on hyvä keli, niin päästään sitten Räystäälle ja ehkä huiputetaan tuo. Mennään sinne rinkkojen kanssa, voidaan jatkaa siitä taas mikä halutaan. Mitä välisät? Sitten purkaa tän teltan. Mäkin on jo vai? Kyllä se vähän pilkahti, mutta Metsäleirissä oltiin lähellä Räystästä jo, ja aamulla todettiin, että pilvet on taas peittäneet näkymän. Oli lyhyt matka tähän lounaalle, ehkä vielä päiväsamma. mitä luulet, että Väkevät kautta Kouvola. pitääkö harjoitella kirjoittamista vai sun lukemista? Molemmat varmaan. Nyt sit lähdetään päiväretkelle, kun ollaan saatu tää leiri kasaan ja tarkoitus olisi päästä johonkin ylös, missä saadaan laittaa sitten rakkaille ihmisille vähän viestiä, että täällä on kaikki hyvin. En tiedä, nyt toi kyllä näyttää tää sääselle. Voisi lähteä käymään siellä Vongoivallakin. Sinne paistaa nyt tällä hetkellä aurinko sinne huipulle. Et kyllä sieltä pitäisi näkymään sitten olla. Mutta tämähän on aina ihan riskipeli. Tää varmaan mennään, jos otetaan keritään ennen pimeä. Veikkaa, että tuolla on se Leijona kuningasmestari.
vähän. Joo. Voimme katsella vaan frisbeegolf-tuloksia. Viikkokisa. Oi vittu. Kato ne tuossa vilikisassa. Joo. Ja tuolla parempaa paloa ehkä olisi voinut saadakaan tohon noin. Näki ton räystään, niin täydelliset taustasävyt siellä ja siluettimaisesti näkyy siinä. Pimeä tulee kohta. Tämmöstä meininkiä. Kävelän kamera käydä koko ajan. Tällaista pientä tunturipuroa pitkin vaan suunnistaa ja nauttii maisemista. No, Kehittyy tässä hommassa koko ajan. kehittyy. Niin, tässä retkeilyssä. Ok. Mitkä on ollut kovimmat kehityskohteet nyt? Kokonaisvaltaisuus. Kokonaisvaltainen niin kuin Retkeily. tolppa noussut ylöspäin. On sellainen niin osaaminen ja retkeily. Itsevarmuus, itseluottamus. No tiskaaminen on taas yksi sellainen, missä on kehittynyt. Joo. Komia päivähän tässä tuli taas, niin nyt ei viiti enää Rinkan kanssa lähteä kauemmas, niin tuossa on sellainen parin päivän matka takaisin, ehkä jopa yhdessäkin päivässä, niin nyt lähdetään sitten ilman rinkkoa taas liikenteeseen vähän tutkimaan näitä syvempiä metsiä täältä. Hyvät se on maaston värinen. Kato just kun alkoi kuvaa, niin löytyi hetikin. Heti löytyi. Vittu holari! Parspit. Ne oli rikit. Onpa täällä vehreä alue. Ihan kesäinen meininki vielä. Kaikkialla on niin kaunista. On aina kiva nähdä, kun menee jonkun tällaisen nousun ylös, katsoo mitä on seuraava päivä. Joo. Saattaa tulla. Toki äsken oli ihan yllätys, että sieltä tuli tollaan. Päiväretken suuntanahan on nyt sitten toi Pittivaara ja Pittikuru. Mennään katselemaan, että matka ei ole missään vaiheessa ollut tylsää, että koko ajan tulee jotain erilaista maastonmuotoa vastaan. Että mielenkiintoista kävellä ja erittäin helppo suunnistaa.
Mutta se ei taivaa hirveän syvää olla. Ei tossa ole varmaan kuin 0,5 metriä. 250 metriä tällaista. Kunnon kanaali. Kekkosen kanaali. Et jos sanoo, että on kiertänyt kaikki autiotuvat, niin sitä ei ole kyllä nähnyt vielä Kekkosen puistoa kokonaan. Sitten on nämä kaikki älytön määrä niin kaikkea muuta täällä välissä. Aika alas joutuu tulla tästä rinteeltä, että pääsee tänne tunturin näkymille. Etelän suunta ja yritetään löytää Jaurujoki lopulta ja sitten kävellä sieltä takas Tahvolle. No niin, nyt ollaan Nallen kanssa. Mistä se kurkistaa? Se on sammaleeseen painunut jälki, eli ei se nyt varmaan hirveän vanha ole. Tärkeintä nyt lähteä seuraamaan jälkiä mahdollisimman pitkälle. Nyt ollaan kyllä jossain karhun linjalla tässä. Tässä on useampia. No, ollaan me pidetty ääntä tässä aina. Hyvin. Me ollaan mylsäät. Ei tarvitse tulla tappeleen. Siinäkin on. Nyt ollaan väärässä paikassa. On tärkeämpää ja ei voi olla. Tossakin tehdään. Täällä varmaan tehdään soidinmenot ja kaikki tällaisilla hienoilla mestoilla. Tuli selväksi. Haluan nähdä. Sanotaanko näin, että minulla on nälkä. Ehkä on myös karhulla. Oletko siellä? Et ole siellä. Oletko siellä? Et ole. Ota vettä tästä vielä. Katsotaan, että suuttuuko se siitä. Ehkä se ei suuttunut. Kyllä sinne vielä vähän vettä jäi. Nyt jos olisi yhtään hämärämpää, niin olisi helppo luulla ihan kaikkia kantoi karhuksi. Ei otettu sun raatoa, jos sellainen täällä oli. Ei kiinnostele. Patukat syötiin joo. Kohta saadaan se karhu varmaan perään. Oli kiva tuntea teet kaikki. Löytyykö rakosta? Liikaa matalalle on kyllä viritetty. Siitä pääsee joku toinen vähän pitää. Hyvin pääsee. Oikkii poikii. Tyttönen se on mun korvaa. On jo sieltä. Sama aita, josta tultiin äsken ali, niin nyt mennään sitten portista läpi. Takaisin samalle puolelle. Nyt Mikko näyttää taas tämän tekniikan. Täydellinen tekniikka. Nyt se vähän haparoi. Minimeillä. Tällä kun kehuu, niin toinen tekee heti kaiken. Mikko on helvetin hyvä, tekee myös noita puita. Saunaa ehkä tarvis tehdä vähän. No niin, valiili. Kyllä se nyt ranne sen verran kestää. Täällä on vielä edellisten lämmöt.
Mennäänkö yläpolku vai alapolku? Kyllä se jompikumpi on parempi. Herää pysy housut jalassa. Mistä se kertoo? Kyllä tää rasva aina palaa reissussa. Siitähän mennään. Siinä olisi kunnon dippi allas. Joo. Siinä on syvyyttä. Tipasi suimaan. Pitäiskö? Pitäiskö? Vähän tekis vielä, kun on sellainen hinnaa. Sukella! Sukella! Joku endorfiinit tuli päälle. Helvetti! Ei sitä vittu uimaa jää. Onko nyt hyvä fiilis? Voittajafiilis. Sinne lähti. Tunturit jäi taakse. Mieli kehitteli jo uusia reissuja. Taas on erilaista mettää, pitää kuvata. Ajatus leirin pystyttämisestä paluumatkalla tuntui yhä vähemmän houkuttelevalta. Polveltaan päässä. Aika helppo verrattuna edelliseen. Marssittiin 23 kilometriä suoraan autolla. Se oli aika varma merkki siitä, että molemmat oli saanut riittävästi eräjurmailla. Taisin väittää, että sumuinen suo on kaunis ja sille oikea sävy. Mutta taisin olla väärässä. Niin, ja jos jollain jäi epäselväksi, niin Mikko voitti sen frisbeegolfin 7-2. Kiitos katselusta. Seuraavaan kertaan. Täällä on eiliseltä jäänyt yhdet ylimääräiset kausarit roikkumaan. Oltiin siis
3 kaverin kanssa tässä samaan aikaan 5 äijää saunomassa ja se oli ihan hirveän härdellisiä lopuksi pimeässä vielä, niin jännä juttu, että nähtiin ne kaverit aamulla vielä, niin kukaan ei kehannut sanoa mitään, että yhdet kalsarit jos vaihtuu sinne, no can do. Varoitusteksti oli vähän huono, löin 2 kertaa ulos tullut pääni tuonne noin. 3. kertaa jää lyömättä. Herkkulomat ne on erikseen, että sit voi lähteä vaikka etelään johonkin all inclusive buffettiin. Kalavia all inclusive. No niin, sieltä tuli sama. Tää ei all inclusive, tää on all in. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.